Moro. Taas täällä näin. Pitäis kuvauksen tulla? Joo. Hyvä, hyvä. Puhutaan. No niin. Tehtiin ovi tähän meidän mahtavaa kämppää. Aina mä näin kävelee johonkin. Tää on niin outoa. Onks sulla yhtään multapalikkaa? Oo. Heitä tohon. Noin. Oh, hienoa. Ui, ui perkele! No ei voi paremmin alkaa. Tääkin jakso. Mut, heti jaksoni vähän. Mutta oota, tää ei haitannut silleen hirveästi kyllä. Ehkä. Jos olis räjähtänyt niinku tässä talon lähellä. No onneks on. Ei ihan yllä. Tehän tää semmoset niinku jännät jutut. Portaat. Tai jotain. Tai tämmöset tasanteet. No niin. Niin joo. Aivan. Sit tähän voi vetää parvekkeet. Tai tähän juttu. Tohon vois vetää tohon alas jonkun kasvialueen. Kasvialueen tähän. Kasvihuone tohon alas. Nyt sä saat hoitaa sen. No. Mä en saa tällaisia taktisia juttuja. Tosi taktinen. On se. Tää on ruma. Mikä on ruma? No, jos sä pistät siihen suoneen, kun siellä luunissa on. Onko? On. Mä pistin sinne vaikka kun. Se on. Äläkä feilaa sitä. Miksi? No kun sit tulee koplaa, kun sä hakkaat. Aa. No mä feilasin sen jo. Voi vitsi, sä oot hyvä. Niin. Heti ekalla. Oli tohkaan vähin laittaa tuon palikan ja tuohon. Laitoitko siitä näin? No nyt se on tolle hyvin. Onks meillä omels jämäni, mut meidän pitäis lähteä kaivoksille. Ui. Kun ei oo mitään niin kamaa. Ai kamaa. Kamaa saa uunot ja pinat. Okei, okay. Mitäs täältä on? Ei kun pate. Joo, älkää kysykö mitään. Joo, mun kavereit, Uuno ja Pate. Noni. Voitte pistää kommentteihin tai ihan mihin vaan lähettää, että mitä haluatte nähdä näissä jaksoissa. Ja sit kun ollaan saatu 100 subbaa ja me tehdään spesiaalijakso, mutta ei tiedä oikein vielä mistä. No. Ei tullut zombi. No. Kato mitä mä teen. Mutta voitte ehdottaa mistä haluatte nähdä spesiaalijakso. Oi vittu. Pessu. Hei, mulla on idea. Mulla on sellainen idea. Ok, mut me ei kerrota sitä. Ai ei kerrota. Okei, ei sit. Ei se, sit. Se on yllätys sitten. No siis, tää on vaan rakennusidea. Ai niinku, ai me tuli special video idea. Ei vaan rakennusidea. No. Mä ihmettelinkin. Okei, tästä kato rappuset on niinku, että tuot sisät tullaan tähän näin, tulkupuolet ei pääse tähän näin. Tää on joku kasvua. Niin. Ja sit tästä niinku tullaan rappusia pitkin tuot sisät. Pistää valoa tää. Älytiks siis näitä. Älä nyt tipuu. Kyllä mä tipuu. Niinku tästä näin. Niinku tehdä tietot sisältä, tänne näin. Ai niinku sisältä? Niin. Aa. Ja tulkupuolet ei tänne pääse. Paitsi jos täältä hyppäämään. Pistetään lasikatto sit tohon. Joo. Mut kasvaaks sen lasin läpi? No kasvaa, sä et tiedä näkyy mistään mitään. En tiedäkään. En mä ikinä pelannut tätä kunnon. Ehkä joskus alpa-aikoon tai silloin pelasta. Mä en tiedä. Niin mä tein sit ton. Mitä tapahtuu näin sen? Savi tai tää multamaja. Niin multamaja, sit Creeper räjäytti sen, sit on ihan miksi se räjäytti mun hienoa linna? Vai se on sellanen paska. Sellanen multalaja. Mitäs teet? No mä tein sitä sydämiä. Aa, no voisin tossa. Siis sellanen tikapuut siinä. No joo, jos. No joo, jos. No miks toi uuni kääntyi nyt tolleen päin? Se on aina ollut tossa. On. Ai niinko joo, no ei mitään. Onko sulla noin tikkait? Sä vaan hypit joka paikkaan. Niin. Niin. 4 minuuttia tätäkin jaksoa tässä säädettä. 4 minuuttia, tehdään me 3 jaksoa. 3 jaksoa putkeen tästä näin. Joo, putkeen vaan. Joo. Saatte enemmän katsottavaa. Niin se on 3 viikossa, se on ihan tarpeeksi. Vai oot sä eri mieltä? Kyllä se riittää, jos ne uppii eri päivänä. Mm. Jotkut. Ai vittu. Mitä sä nyt täällä säädät? Wow. No kun mä en oikein keksi, mitä mä tekisin. No, lähdetään kaivoksilla. Okei. Okay. Mä näin jossain kaivoksella.
Kelva. Mä en varmaan tarvita miakkaa. Oota mä paistanut pää vähän lihaa. Mä teen tähän joku fiksu sydän koko ajan. Mä tuun tippua. Mä teen noit juttuja. Mut tässä on hieno, hieno juttu. Paistetaan tuo. Heistä teet tähän nää jutut. Noni, niin sit pääsee siihen kasvihuoneelle. Miu. Mä laitan valoa tänne. Possua. Onko sulla miakkaa? Ei mä tee. Kyllä kannattaa tehdä. Niin teenkin. Vois laittaa muuten arkun maahan. Nyt mä tein hakun. Vähän ruosteis nää taidot. Miakka mun piti tehdä. Mä tein hakun. Mä alan tekee miakkaa ilman tikkuja. Oho. Mikä toi oli? No niin. Hyvät naiset ja herrat, se on kaivosseikkailu aika. Tule nyt. No kun mun pitää ottaa tää ruokaa. Hei pelaajamies. Pelaaja tulee. Läyveri pelaaja. Tulee ruokaa. No no. Mulla on yksi pihvi. 5. Mulla on eggi, kukke, chicken ja steak. Ehkä ne riittää. Mä heitin tonne lisää. No ne voi paistua. Mennään nyt seikkailemaan. No niin, joo, mennään tutkimusmatkalle. No niin, hei tule. Seikkailuun! Joo, kuolet heti tähän kotipialle. Niin. Mitkä on talous? Joku luola. Meillä ei kaikki möniät sinne meidän kotitalolle. Kasvatettiin sitä ihan sokerikakkaa. Kasvatettiin. En mä vaan huomannut. Joo. Mitäs on? Siinä. No, oi vittu. Onks sulla noita valoja? Mulla on. Mulla ei. Mä tuon valoa elämään. Noin. Tuolla on sitten kriippa. Tää on oikein iso, tää on tämmönen. Kanjoni. Oi. Siinä tippu. No kun tossa on toi yksi herra. Tuu tänne. Uskallatko tulla? Uskallatko hypätä tästä yli? No en mä tonne nyt. Ei, kun mä puhun tälle. Tänne näin. Ei. Apua. Mua on fiksu. Tää et jännä, että sä voit tiputtaa. Mun piti hyppää. Varo, siellä on pahoiseti. Hei, se on sun kiipu. Hei, se on sun perässä. Onko? En mä kattonut sitä. Eikö tää creeper? No mä tapoin sen. Siis, mistä? Mitä sä puhut? No kun tuo creeper oli sun perässä. No mä en koske tohon Endermania. Niin kun tossa on tommonen yksi tyyppi. Älä Enderman, älä kato mua silmiin. Mä oon kiva mies. Älä kato. Kun mä oon nyt vähän, mitä mun pitäis tehdä? Hyppää talas vaan. Okei, me tultaan veden kautta. Tuon veden kautta. Tuossa on rauta osoittaa ne. Otan ne nyt siitä mukaan, kun sitä meillä on yhtä. Ne on taas kerralla. No mä tuun niittaan tää Endermanin. Äkkiin. Jes, mä pärjäsin sinne. Mä en saa puhua, niin onks meidän rautaa? Mitä? Kato. Miten pääsee? Älä nyt taas tuonne ja tuhlaa. No, sori. Mennään lyhyen jutun tuonne ottaa tuon raudan. Ois tuonnella. On koble. Koble. Tää on kunnon nörttäämistä vieläkin, kun... No ei tää nyt enää tunnu niin paljon. No ei. Jos me tässä olisi aika... yksin, niin se olisi aika jännää. Pistäkää kommentteihin, mitä te jaksatte. Jaksatteko katsoa tätä meidän hienoa seikkaa? Kyllä ne jaksaa. Kyllä mä tiedän mun seikkaa. Jos te katsotte tätä jaksatte, ja sitten voi näyttää like ja subscribe. Eli tilaa. Koska tulee 100, niin sit tulee jotain tosi makeeta. Semmonen special video kaikista. Joka on tosi hieno. Mulla on jo idea, mutta mä paljastan sitä. Nyt sulla oli äsken rakennus sinne, nyt sulla... Hei, varo perkele. No, kriippri. Nyt se posahtaa, sä kuolet. En kuollu. Valot vaan katoilee täällä. Mä otan noston. Joo. Mutta aika siisti paikka tämmönen. Mut lähteekö sä luoliin mihinkään? Tossa joku juttu. Se on valobuki. Ei oo. Onko? Ei. Mutko, miten se on muka musta tuolla reuna? Ei voi lentää. Tuolla on jotain. Mä menen tonne ylös. Mennään tornilla siellä. Ei mulla oo mitään mistä tehdä toi. On tossa meni. Niin mennään. Ootas nyt. Meen tää lyhyellä jotain. Mä en edes pääse sinne. En mäkään, tää oli vaikee. Kohta tipu varmaan. Lähtäis tästä jotain. Hei täällä on joku. Tuosta ne ei lähti mitään. No, onks tää luolla?
Ota meidän vähän ylöspäin. Tää oli tämmönen kakka. No suri. Peppu-pate. Ei ku siis Pekka. Se oli Peppu-Pekka. Se oli kunnon tryhard. Kun me pelattiin jälleen jotain jonneen juttu. Oli päästämme pois tähän. Mä pääsin. Mä tipun kohdassa vielä tänne. Mä otan hiiltä. Okei, toi oli huono paikka. Se oli hieno, mutta se oli huono. Mut siellä ei ollu mitään. Mut ei täällä oo eläimissä. Mut meillä on... Tapetaan eläimiä. Mulla on miekka. Onks sul miekka? Oo. Oh. Vois kyllä tappaa. Kato nyt tuon. Kato noit juttuja. Missä sä oot? Mä menin sitä ulkoreunaa pitkin. Tänne? Jep. Sä aina katoot. Tää on reilu. Possu, possu, possu. Venä sit nyt mua joskus. Miksi me tänne mennään, kun me talo on ihan toisessa suunnassa? Mä tapan tän possu. Mä en sano sit yhtään mitään. Kato nyt tota Jooseppia. Kato, mitä täällä löytyy. Ai, täältä ei ole sama paikka. Voi vittu. Tää on vaan toinen puoli. Niin. Mä näen nyt takka. Hei, tossakin on rautaa, mutta tätä ei huomata. No tässä on ne raudat. Hiljaiseksi. Taas mä vaan juoksin johonkin. Enkä venää yhtään. Mitä? Okei, nyt mä ootan sua. Se on hyvä, kun mä alan tekee jotain, sä vaan juokset 50 siltaa karkkuun. Ja niin kuin mä olisin paha sieltä. No niin hei. Mä näen sut. Mulla on wallhack. Mä näen sun nimen seinän läpi. Tossa. No sä otat miakaan, mä en lyö. Pitäisikö laittaa PV pois päältä? Mitä? Mä vielä nirhataan itseään, kun mä tavataan creeper. Tuolla on jotain. Missä? Tuolla ylhäällä. Me ollaan menossa talolle, ja sä lähdet jonne. Ollaan menossa talolle. Ollaan. Missä vai? Vai seikkaillaanko me vielä? No, ollaan me mukaan seikkailtu. No, se oli meidän luolla seikka. Joo, tosi iso. Missä meen? Mulla on koko ajan sitä spacea pohjasta. Älä hakkaa mua. Siit menee toi, tulee nälkä. Mulla on oikeesti nälkä. Mulla syödään kohti lihapullia. Jää. Kuulostaa toikin hienoa lihapullia. Eiks? No. Ihan oikeesti. Miten sä yrität päästä? No tonne luolaan. Missä on luola? Kierrän täältä jostain kuulet. Saanko mä kysyä, mistä on luola? Näet sitten. Okei, okay, mä alan käyttää cobblestonea. Älä nyt cobblea, se on rumaa. Onks sun luola? Sillä dirtillä tuut ja hakkaat sit. No nyt mä ehkä osaan mennä sinne kotipipupossun niskaan. Onks se täällä ihan ylhäällä? Ei. No, voi oisit heti sanoa. Missä sä oot? En mä oikein tiiä. Sä oot tuolla. Pikku paska toi kaukan. Tossa se on. Ai, mikä luola? Jos me mennään vaan sinne talolla. Ei kuolema, käyn nyt katsoa se. Ai, tämä luola. Onks sillä luola? On. Ei täällä oo mitään, tää oli tällä. Lähä koti, ihan oikeesti. Ihan oikeesti. Täällä on hiiltä, otaks mä? No vaikka, mut mä lähden nyt koti. Hei venaa nyt, venaa, mä tuun hyppää vaikka alas. Mä sun päälle, mut älä nyt mene mihinkään. Kyllä mä menen. Menen niin kauas. Mä lukit sä tuon meihin tässä nyt. Mäkin rakekyyppään kohta. Sä oot tommonen. Ilkiö. No mä oon ilkiö. Kun on riivi. Hakkasin nää sun typerät koplettajat maisin. No. Tästä pitää olla hieno paikka. Niin pitää. Mä tehdään kaikki. Niitä pitäis tehdä niinku joskus, kun ei kuvata. Mitä? Tai sit nää pikakuvat. Mut se on vammasta, me ollaan niinku ei kuvata hetkeä. Sit tässä on semmonen 100 kilsaa korkea linja. No niin, mut kuka jaksaa katsoa, että me tehdään 2 tuntia jotain sille tavalla. No mut kato pikakkeella on 150 kertaa. Mä en vienä. Mut hei, laitetaan... Älä sitä arkku tonne jonnekin. Joo, mut kopletko, mikä tää ironit tonne uuniin? Hei, heitä nyt ironit uuniin. Ai, sori. Sä oot oikeesti jallaakin. Hyvä, kun sä saat pelaa koko peliä. Tanssii tänne.
Okei, nyt on suunnitelma seuraavanlainen. Että... Oisko... Ui vittu! Okei, mä en onnistu ite kanssa. Kukluruu! No nyt... Vaikko tulisin tuolta, sä olet sydäri, mun kriippari. Tuo silleen päädyn. Mene tonne oven ulkopuolelle, mä laitan oven kiinni. Mene. Juokse. Pistpä nää F1. Ei. F1. Ja sit se tiivistää. Apua. Älä hypi. Heilu siellä silleen. Vähän ne. Näkyy sun olkaan. Ei pahas. Suomat on dynamiitin. Mä käyn tossa järvellä. Me tarvitaan niitä lampaita. Ehkä mä en hyppää tosta alas. Ei oisko tää osa nyt tässä näin, kun ei tässä tunnu tapahtumaan mitään. Ui pirkele! Joo. Mut tää osa taitaa nyt olla tässä näin. Älä hyppää alas. Venä. Mut hei. Hei kuule. Kuule, katso tätä. Joo, eiköhän se oo... Nyt moro täältä saat. Mä oon jossain. Hei, mä liiku! Voi! Joo, moro. Moro.